Tehdään tästä nyt vittu persee. No niin, moro kaikille, se on AK Films täällä. Ei vittu, mä kuulostan juntilta, saatana. No niin, moro vaan kaikille, se on AK Films täällä. Hei, tänään tehdään sellainen video, missä meikä laittoi My Storyin ton ilmoituksen, että laittakaa meikälle kysymyksiä, mitä haluatte tietää, että tehdään tällainen Q&A-video. Mä oon tehnyt ton ykkösversion joskus viime vuonna, vai onko jopa 2017? Vissiin 2018, siinä joskus syksyn vai kesäaikana. Ei oo mitään muistikuvia. Mutta ei mitään, aletaanhan tsiikailemaan näitä kyssäreitä, mitä mulla on tullut. Niin, aloitetaan tästä. Näitä on tullut, otetaan näitä vanhoja kysymyksiä tänne ihan ensimmäiseksi. Ja on tullut, että tuleeko mulle ikinä A2-pyörää. Niin, A2-pyörää, se tulee joskus, mä en tiedä vielä milloin. Mutta ihan ekana mä ajan autokortin ja autohommat tulee ekaan. Ja sitten otetaan tästä tää. Mulla on laittanut muistiinpanoihin nää. Nää on 2018. Että elikkä mä oon tehnyt se eka versio 2018 siis. Tuleeko 2019 kesällä ajo-miitti-videota enemmän kuin tänä vuonna? Kyllä tulee. Mulla oli vähän happeningia tossa niin kun periaatteessa viime vuosi, koko ajokausi oli, että mulla oli kortti hyllyllä siinä ja sitten mä rupesin rakentelemaan silloin MH:ta näyttelypeliksi, niin ei ollut oikein aikaa ajella. Mutta tänä vuonna tulee. Okei. Siinä oli noita joitakin kyssäreitä. Sitten mitä meinaan tehdä kesällä? Tää on varmaan tarkoitettu viime kesältä, mutta no ainakin käydä tyyli jossain festareilla ja sitten mä oon vähän miettinyt, että jos kävisi niinku kauempana kuin Oulussa näissä miittitapahtumissa. Mut saattaa nähdä joissakin miitissä. Viime vuonna kävin Jyväskylän miitissä. Joo, otetaan sitten näitä snappeja täältä. Niitä on tullut nyt joku 20, että mä nyt varmaan kaikkea tähän rupiikko tästä videosta. No, tuo oli vaan joku homma. Onko mulla ketään ihastusta tai tyttöystävää, niin ei ole tyttöystävää ja eikä ole oikein mitään ihastustakaan, että ei ole vielä löytynyt sitä sielun kumppania, että kyllä se vielä joku päivä tuohon pihalle töräyttää. Sitten. Paljon meni rahaa mopojen rassaukseen? Juhana kysyy. Mitähän mä sanoisin? No ihan ensimmäiseksi mulla on ollut niitä joitakin rosseja näitä, mutta eihän niitä varmaan lasketa, mutta Roxin laittoon meni. Roxista mä maksoin 150. Ja oiskohan mulla mennyt siihen joku 5-60 lisää rahaa. Ja no MH nyt, niin kyllä siihen joku 4-5 000 euroa meni. Että ei tämä ole niin halpa harrastus, mutta miten isätäkin aina sanoo, että se on paska harrastus, jos ei kaikki rahat mene. Ja niin se pitääkin. Minkä mopon tai moottoripyörän ottaisit ilmaisella, jos saisit? Minkä vaan? No jos kyykkypyöriä ruvetaan miettimään, niin ehkä sitten vanhempana joku Hayabusa olisi aika kova. Tai sitten tälleen vähän nuorempana joku 22-27 ikään, niin varmaan joku Yamahan joku varmaan R1. Sitten. Mielipide ripari, eli mikä riparikaveri Lassi laittoi tämän viestin, niin. No olihan sekin yksi kokemus, sieltäkin sai hyviä kavereita ja mitähän muuta. No siis oli mukavat ne tyypit siellä ja no niin. En mä oikein muista sitä enää mitään, kun siitäkin on jo 2 vuotta. Melkein 3 vuotta jo. Märkä mäyrä koiralato. Mistä AK Films sai nimensä ja onko se yhden ihmisen kanava? Mitenhän se meni?
Siis kyllä on yhden ihmisen kanava, että se on vaan mun kanava, tässä ei ole niinku ketään muuta, mutta sitten meikä parhaalla kaverilla Jerellä on samanlainen huppari kuin meikällä, me tehtiin ne silloin MP-messuille. Mistä se sai nimensä? En mä tiedä. Mulla oli silloin joskus tuo YouTube-kanava, silloin mulla ei ole vielä MPK:lla. Tai ajoin se 2 päivää ennen kuin lähti korrutti ja alkoi se hirveä härdelli siitä nimensä. Mistähän se on saanut nimensä? En mä tiedä, AK tulee varmaan meikän nimestä, Aku Kaakinen ja... Niin, no Aku Kaakisen videot filmissä. Saattos ehkä vähän olla Tino LT, tai niin Tinolta, niin jotakin, tuolta LKN Filmsiltä jotakin pientä niin, nimen ottamista, mutta mitäpä sillä väliä on, eipä sillä nyt ole mitään merkitystä. Montako menopeliä sulla on? Montako menopeliä sulla on? No, mulla ei tällä hetkellä ole kuin 2, eli MH ja MPK X Limit. Meikä laittaa kuvat vaikka johonkin tähän näin molemmista. No MH te tiedätte, mutta MPK tai varmaan kaikki tiedä, koska sitä ei ole näkynyt meikä missään videossa nyt, koska mulla on piilotettuna aika paljon videoita. Niin, niitäkin voisi joku päivä ehkä katsoa tuosta, jos hommas web-kameran, niin vois vähän ruveta tsiikailemaan noita vanhoja videoita. Jaa. Sitten. Meinaatko käydä Unranked Meetissä? No, kyllähän se olisi mukava käydä sillä. Se on varmaan niinku yksi Suomen isoimmista, tai varmaan onkin Suomen isoin miitti. Niin ois siellä kyllä ihan mukava käydä, että kyllä se varmaan pitää laittaa puhelimeen ylös, että Unranked Meetti ollaan menossa kesällä. Ja. Niin, eipä siinä oo mitään muuta. Minkä ikäinen oot ja... Minkä ikäinen oot? Mitä koulua käyt? Meikä 16-vuotias, meikä täyttää 17 syyskuussa 13. päivä. Ja mitä koulua käyt, niin mä käyn Haukiputaalla automaalaripuolta. Olitko ylä- ja ala-asteella hyvä koulussa? No tämä mä sanon suoraan, että mä olin aivan paska koulussa ylä- ja ala-asteella. Että no ala-aste, mä olin liikuntaluokalla 3.–6. luokkaa. No meillä oli vähän semmonen luokka, että siellä oli vähän sellaisia hölisijöitä ja totta kai minäkin kuulin niihin hölisijöihin, ketä siellä oli. Niin, mutta siis liikuntaluokasta sieltäkin sai hyviä kavereita. En ole nyt pahemmin ollut kyllä tekemisissä niiden kanssa, mutta kyllä jos niitä näkee, niin totta kai niitä morottaa aina. Näin, että ei ole mitään sellaisia vihamiehiä siellä kuitenkaan. Miten yläaste sitten? No yläasteella, no se meni nyt vähän miten meni se koko yläaste, mutta päästiin kuitenkin pois sieltä yläasteelta, niin eikö se ole pääasia. Videot, jos kiinnostaa mopohommat tai muutakaan tämmöiset, niin pistä kanava tilaukseen ja tykkää ja vaikka mummolle ja mille ikinä haluatkaan. Se on GoFilms ja se on moro!